Hyvää iltaa jokaiselle. Joo, se on keskiviikko iltakin ja tässä kohta puolella ruveta nukkumaan vaan ja mulla on uusi päivä jälleen ja tälleen. Tosissa kohta puolin nukkumaan ja huomenna jos pitää vähän siipaspään pääspinoa uudet matot lattialle ja tännekin hakemassa mittejä tälleen. Mutta pelattu piti otti IR:ää aamulla ja toivotan kaikille hyvää yötä. Pikku morjens.